Tervetuloa jälleen sukuhaun pariin. Tällä kertaa ei etsitäkään ketään yksittäistä ihmistä, vaan katsotaan, mitä kaikkea luettavaa täältä löytyy. Ja kun olet kirjautunut sisään, niin kannattaa vaikka katsastaa, mitä uutta on tullut edellisen kerran jälkeen. Ja täällähän näkyy tammikuun loppupuolella tulleen 2000-luvun Genos-lehtiä vaikka kuinka paljon. Ja ne ovat tuosta suoraan luettavissa, klikataan vaan Genos 2007/3 ja sieltähän löytyy hyvinkin mielenkiintoisia artikkeleita, muun muassa Miettisen Tiinan Mitä tarkoittaa suku? Lavilan suvun naiset käräjillä, lautamiesten sukuverkostot Lapuan käräjäkunnassa 1700-luvulla ja näin päin pois. Ja joko tuolta oikeasta alalaidasta tai sitten suoraan tästä kuvan päältä oikealta ylänurkasta, niin voi selata seuraavalle sivulle. Ja tästä sitten vähän vierittelee, tai jos teksti näyttää kovin pieneltä, niin tuosta voi suurentaa kuvaa ja tuosta voi pienentää kuvaa. Ja jos haluat vaikka suoraan lukemaan Jouni Keskisen juttua Marttilan Crowista, niin se löytyy näköjään sivulta 130, niin klikkaat tämän näköisestä kuvakkeesta, missä lukee siirry sivulle, ja tähän voi sitten suoraan vierittää sen kyseisen sivun tuolta 130. Ja pienen hetken kestää ja kas noin, niin päästään Jounin artikkelin kimppuun saman tien. Ja kun olet tarpeeksi tätä lehteä lukenut, niin tuolta löytyy sulje lukutila, näin. Ja kaikkea muuta materiaalia voi hakea luettavaksi sillä tavalla, että otat tuosta rajahakua aineistojen mukaan. Ja katsotaan, sieltähän löytyy sukukirjojakin jonkin verran. Sitten joudutaan rajaan vielä tarkemmin, että luetaanko yhden suvun sukukirjoja, esivanhempaintutkimuksia vai kokoomateoksia. Ja ainakin aloittelevalle sukututkijalle suosittelen esimerkiksi näitä kokoomateoksia, nimittäin täältä löytyvät tällaiset, voisiko sanoa, legendaariset Axel Bergholmin Suomen aatelittomia sukuja osat 1 ja 2 sekä Atle Vilskmanin Slektbook 1 ja 2. Näistä löytyy tällaisia, voisiko sanoa, sivistyneistö säätyläis pappissukuja runsaasti sukunimellisiä, ja sieltä voi hyvinkin löytyä vaikka puolisoiden joukosta itse kullekin sukulaisia. Ja samalla tavalla sitten täällä toimii homma, eli täältä pystyy sitten tästä toimintonäppäimestä tosiaan siirtymään suoraan sille sivulle, minne haluaa. Aina kestää pienen hetken, kun se tuon sivun tuohon lataa. Sukukirjojen lisäksi täältä löytyy muun muassa tällaisia kuin kiinteistöt, ja siellä on mielenkiintoisia nämä osoitekalenterit, joita löytyy tällä hetkellä Helsingistä. Muista kaupungeista mukana on vasta sitten Kallavees, eli Kuopion kaupungin ja ympäristön tietokirja vuodelta 1923. Eli tämä on sitten osoiteluettelo suurimmasta osasta Kuopion kaupungin ja lähialueen ihmisiä. Täältä voi pongata vaikka vanhoja ammatteja. Tuolla näkyy olevan Arnold Aarnio, syntynyt Kärkölässä 1870, ja ammattina on terveydenkaitsija. Ja puhelin on aika lyhyt ja ytimekäs. Puhelinnumero hänelle on 274. Edelleen täältä löytyy näistä kiinteistöistä muun muassa sitten tällaisia lainhuutokortistoja tuolta Turun ja Porin läänistä, valitettavasti vielä vain näistä paikkakunnista, eli sieltä vaikkapa Askaisista, niin voi katsella, että minä päivinä on
kihlakunnan oikeudessa pidetty lain huuto mihinkin tilaan ja kuka sen tilan on silloin lain huudattanut itselleen, jos tällaiset talohistorialliset asiat kiinnostavat. Summa summarum tästä rajaa hakua aineistojen mukaan, niin ehdotan, että itse kukin mielenkiintonsa kohteiden mukaan niin käy katselemassa, että löytyykö sieltä vaikka jotain paikallishistoriateoksia, jotain muuta mielenkiintoista. Välttämättä näitä kaikkia kirjoja ei löydä täältä kirjoina, mutta niistä löytyy sitten ainakin sisällysluettelot, eli tietää sitten, että esimerkiksi Kaarlo Eevet Ahtialasta kouluneuvoksesta niin löytyy tietoa sivulta 285 tämän nimisestä kirjasta. On sitten nopea kirjastossa käydessä asioida ja löytää juuri se oikea hakuteos. Mutta tämä tältä erää. Luulenpa, että seuraavan kerran siirrytään näissä merkeissä katselemaan Hiskiä.